No niin, tänään päivän miinaharava. 25. Aloitellaanpas, täältä löytyy. Joo, siitä. Siinä on miina. Nyt menee monimutkaiseksi. Siinä ei ole ainakaan. Ootapas nyt aivopieru tuli. On mitä kaksi, eli tuossa. Elikkä, niin siis. Oota. Joo, ei siinä oo minä hui. Nyt mä sen kekkaisin. Elikkä tässäkään ei oo miina. Ja mutta tossa voi olla miina. Joo, 2, elikkä ei, tässä nyt menee ikä ja terveys. Tossa on. Ei ole. Tossa mutta ei ole. Jaa. Tässä on. Okei. Se meinaa sitä, että tässä ei ole. Joka meinaa sitä, että tässä on. Joka meinaa sitä, että tässä. Joka meinaa sitä, että tässä mutta ei ole yhtäkään. Tässä ei ole. Ootas. Oi vitsi. 1, 2. Niin tossa ei ole, joo. Hätä on tämän näköinen. Siis tossa on 1, mutta niinku. Niin siis. Niin. Niin. Okei, miina napsahti sieltä. Nähdään seuraavassa videossa.